Tekijänoikeushan ei suojaa ideoita tai periaatteita, niin mikä on sitten piirrosten laita? Tästä on olemassa ennakkotapaus ja 2011 tekijänoikeusneuvosto antoi yhden lausunnon koskien moottorin osia. Vaikka piirros olisi erittäin ammattitaitoisesti tehty, se on kuitenkin ainoastaan kuva jostain periaatteesta. Joten tällaiset piirrokset eivät Suomessa nauti tekijänoikeuksien suojaa. Eli ne eivät nouse tämän teoskynnyksen yli. Ja täten näitä saa ihan luvallisesti käyttää.